Itä-Uudenmaan käräjäoikeudessa on tänään alkanut poikkeuksellisen henkirikoksen käsittely. Kahta miestä syytetään kolmannen miehen murhaamisesta Vantaan vankilan matkasellissä. Henkirikos tapahtui tammikuun lopulla. Poliisin mukaan esitutkinnassa on selvinnyt, että teon motiivi liittyy uhrin rikolliseen taustaan. Tervetuloa rikostoimituksen päällikkö Tiia Palmeen. Kiitos. Tosiaan käsittely alkoi tänään oikeudessa ja heti kärkeen siellä tapahtui jonkinlainen välikohtaus. Mistä siinä oli kysymys? Niin, siinä oli kyllä hyvin erikoinen välikohtaus. Siinä päästiin siis media päästettiin sisään ja saatiin kuvata näitä kahta syytettyä. Ensimmäinen käyttäytyi istui ihan rauhallisesti paikallaan, mutta tämä toinen nousi pystyyn sitten. Tämän kuvaamisen jälkeen hän oli hyvin hermostunut ensiksikin siinä, kun kuvattiin. Sen jälkeen hän nousi pystyyn siinä ja rupesi riehumaan. Vartijat niin kuin hyvin nopeasti tuli siihen tilanteeseen. Me ei kyllä kaikki ehditty nähdä, mutta nyt näkyy valokuvista ihan selkeästi. Hänellä on ollut siis puukko mukana siellä salissa. Me kysyttiin tuomarilta tämän jälkeen, kun tauko tuli, että oliko hänellä todellakin puukko siellä salissa. Ja tuomari sanoi, että ei missään nimessä, ei se ole mahdollista, että puukko saataisiin kuljetettua sinne. Mutta nyt noissa valokuvissa juurikin tämä pipopäinen, huppupäinen mies niin oli saanut kuljetettua sinne puukon. Ja hän oli niin kuin hyökkäämässä siinä selkeästi jonkun kimppuun. Eli siinä oli aivan selkeä tämmöinen uhkatilanne. Ja tällaista en kyllä koskaan aikaisemmin ole oikeudessa nähnyt tapahtuvan. Sehän on käsittämätön moka. Aivan käsittämätön. Ja siis tuomari vakuutti, että nämä vangithan tuodaan tietenkin niin kuin turvatarkastusten läpi, mutta jostain syystä hän on jotenkin saanut sinne puukon kuljetettua mukaan. Niin kuin alussa mainitsin, tässä motiivi liittyy jotenkin tämän uhrin rikolliseen taustaan. Mikä se rikollinen tausta on? No, hänet on tuomittu aiemmin siis tämmöisiä alaikäisiä kohdistuneista kahdesta seksuaalirikoksesta, mutta nämä on olleet siis, nämä uhrit oli muistaakseni joku noin 15-vuotiaita, mutta tässä syyttäjän mukaan nämä syytetyt oli sitä mieltä, että hän olisi niin kuin kohdistanut seksuaalirikoksia siis 8-vuotiaaseen lapseen, mutta se ei pidä paikkaansa. Eli tässä on ollut tämmöinen noin 15-vuotias kaksi tyttöuhria, ketä kohtaan hän on tämmöisen seksuaalirikoksen tehnyt ja siitä hänet oli tuomittu. Ja tässä puhutaan siis uhrin teoista. No sitten nämä kaksi syytettyä syytteen mukaan olisivat murhanneet tämän uhrin siellä matkasellissa. Miten ne tapahtumat ovat edenneet? No, se teko on ollut siis aivan käsittämätön ja se on kestänyt pitkään. Se oli siis kestänyt kaiken kaikkiaan 3-4 päivää. Ensimmäinen syytetyistä oli tullut uhrin kanssa samaan aikaan tänne matkaselliin. Ja tämä väkivalta on aloittanut, hän on aloittanut väkivallan saman tien tätä uhria kohtaan. Ja seuraavana päivänä hän on pyytänyt vartijoilta, että voisiko hän saada toisenkin syytetyn tämän yhden tuttavansa tänne samaan matkaselliin. Ja vartijat on tähän suostuneet. Ja sinne samaan selliin on tuotu toinen tällainen väkivaltarikollinen. Ja sitten nämä kaksi miestä on yhdessä jatkaneet 3 päivän ajan tätä väkivaltaa, tätä syytettyä kohtaan. Ja se oli, siellä oikeudessa luettiin se teonkuvaus, se syyte äsken, ja en kyllä muista sellaistakaan koskaan kuulleen. Ja tämä on todellakin tapahtunut vankilassa, ja siinä sellissä on ollut muita ihmisiä paikalla, 3 muuta vankia, ja syyttäjä itse asiassa sanoi kanssa, että eihän kyllä näin raakaa ja julmaa tekoa muista toista. Että siinä on käytetty erittäin moninaista väkivaltaa, nöyryytetty uhria, käsketty hänen kirjoittaa itsemurhaviestit, yritetty lavastaa, että niin kuin hän olisi tappanut itsensä. Ja lopuksi hänet on sitten muovipussilla kuristettu tai siis tukahdutettu hänet, että hän on siihen sitten lopulta kuollut. Ja syyttäjä itse asiassa aikaisemmin tuossa haastattelin, niin voidaan katsoa, että miten hän kommentoi tätä tekoa. Katsotaan. Eli tämä on ollut ihan äärimmäisen raaka ja äärimmäisen julma, pitkäkestoinen teko. Tässä on käytetty hyvin moninaista väkivaltaa ja itse luonnehtisin tätä tämmöiseksi kidutusteoksi. Mikä tämän teon motiivi on ollut? Eli tässä on tekijöillä ollut tämmöinen virheellinen käsitys siitä, että asianomistaja olisi syyllistynyt tämmöiseen pieneen lapseen niin kuin kohdistuneeseen seksuaalirikokseen. Niin, mutta ilmeisesti hänellä on kuitenkin jonkunnäköinen seksuaalirikostausta, mutta ei lapsiin kohdistuva, vai? Joo, juuri näin. Olet itsekin tehnyt syyttäjänä pitkään, niin sanoit, että tämä on niin kuin tavallaan hyvinkin poikkeuksellinen urallasi. Niin miten kuvailisit? No, tämä on semmoinen, että tästä herää kyllä semmoinen kysymys, että miten tällaista voi tapahtua ja miten kukaan voi tehdä tällaista. Eli tämä on niin kuin hyvin poikkeuksellinen myös niin kuin murhana, näin sanoisin. Niin nämä tapahtumat on siis jatkuneet 3 päivää kyllä vankilassa, vankilamatkasellissa. Miten se on mahdollista? Niin, se on se hyvä kysymys kyllä, koska siellä on välillä ollut sellin ovet auki, vartijat ovat nähneet tämän uhrin välillä.
hänen vammoja ei ole siis huomattu. Ja tietenkin niin kuin, iso kysymys on myös se, että miten hän on voinut pelätä niin paljon, että hän ei ole uskaltanut sanoa kenellekään vartijoista, että hänelle tehdään jatkuvasti väkivaltaa tuolla sellissä. Nämä kolme muuta sellissä ollutta olivat niin peloissaan, että he eivät uskaltaneet puhua, heitäkin oli uhkailtu. Mutta siis siinä on saatu aikaiseksi niin valtava pelon ilmapiiri, että nämä itse uhri tai muut sivulliset eivät ole uskaltaneet sitä kommentoida. Toisaalta on todella outo, että vartijat eivät ole huomanneet mitä, että tämmöinen väkivalta pääsee jatkumaan niin kuin useiden päivien ajan. Valvontakameroitahan siellä ei ole, eli sitä ei ole tallennettu mihinkään, mutta ovet on välillä olleet todellakin auki. Tutkitaanko nyt henkilökunnan toimia? Kyllä, viime viikon lopulla poliisi tiedotti, että nyt tästä alkaa siis, itse asiassa eilen tuli päätös, että nyt alkaa siis myös esitutkinta tästä vankilan toiminnasta, että tästä varmaankin sitten saattaa tulla toinen oikeudenkäynti kokonaan, että miten tämä on mahdollista ja miten niin kuin väkivaltarikoksista tuomitut sijoitetaan samaan selliin seksuaalirikoksista tuomitun kanssa, kun tiedetään, että tämmöinen riski on olemassa. Vielä lyhyesti, kiistävätkö nämä syytetyt teot? Kyllä he kiistävät tämän murhan. Toinen myöntää tapon, mutta toinen myöntää vain törkeän pahoinpitelyn, mutta murha kiistetään. Ja oikeudenkäynti siis jatkuu. Kiitoksia, Tiia. Kiitos.